Tervetuloa takaisin U-studioon. Äsken puhuttiin, nyt kai voi jo sanoa hoiko menneisyydestä, Sixten Boströmistä, mutta puhutaan tulevaisuudesta ja Mika Lehkosuosta. Studiossa urheilijoiden uusi jalkapalloanalyytikko Jussi Leppälahti. Jussi, miten näet tuon Mika Lehkosuon rekrytoinnin? Että se oli varmaan jossain määrin looginen ratkaisu, koska ainakaan mitään sikaa säkissä ei nyt tuotu. Ei tuotu, että kyllähän niin kuin lehdistötilaisuudessa herrat totesi, niin Mika Bana Lehkosuolla ja esimerkiksi Aki Riihilahdella on pitkä historia sekä niin kuin ystävinä pelaajina että sit niin kuin ammatillisesti, että sikaa säkis ei missään nimessä otettu. HJK on vierestä seurannut tavallaan Hongan ja Banan prosessia koko ajan ja varmasti siitä on niin kuin monta kertaa vuosien saatossa niin kuin käyty läpi, että milloin tämä hetki tulee ja nyt se niin kuin tuli. No, kun mainitsit tuon lehdistötilaisuuden, niin siinä oli mielenkiintoinen näkökulma sekin, että tämä ei enää ollut Olli-Pekka Lyytikäisen lehdistötilaisuus, vaan Aki Riihilahden lehdistötilaisuus. Niin miten näet, että tavallaan sanoit jo tuossa äsken, että siirryttiin Aki Riihilahden aikaan, niin missä asioissa se tulee nyt HJK:ssa näkymään? No varmasti niin kuin näin on. Et nyt astuttiin, ja tämä oli tavallaan ensimmäinen niin kuin tällainen iso näkyvä niin kuin Aki Riihilahden teko tälle seuralle. Tämmöinen operatiivinen teko. Varmasti niin kun Aki Riihilahti tuo tämmöisen niin kun peräänantamattoman ja tinkimättömän työnteon siihen ja tavallaan, että se strategia, jos niin strategisiin maaleihin ei päästä, niin sitten kyetään niin kun analyyttisesti pohtimaan, että mitä muutoksia tehdään ja näin päin pois ja sitten myöskin tehdään. Et selkeästi nyt on niin kun, tää on ensimmäinen tällainen niin kuin työnäyte, jos voisi niin kuin näin sanoa. Et vielä ei tiedetä, että onko tämä, millaisia tuloksia tämä tuo, mutta tämä on selkeä rohkea työnäyte. Kun sanoit rohkea työnäyte ja rohkea oli ajankohtakin, niin oliko se tavallaan niin kuin semmoinen tavallaan työnäyte, mitä Aki Riihilahdelta oli syytäkin odottaa tässä vaiheessa, että pystytään tekemään koviakin ratkaisuja? Joo, kyllä ehdottomasti. Ja nythän niin kuin, tässä on niin kuin aikaa europeleihin ja varmasti eihän HJK huvikseen tässä niin kuin tällaista pelaajaryhmää ole kasannut. Ja varmasti niin kuin tällekin kaudelle seurajohto Riihilahti haluaa jo menestystä Euroopassa. Et se on niin kova niin kuin taloudellinen piikki siinä, että kun tällainen pelaajaryhmä kasataan, niin he myöskin haluaa niin kuin sit tavallaan ulos mitata sen pelaajaryhmän niissä europeleissä. Ja sen takia varmasti tässä toimittiin niin kuin just tähän aikaan. Ei aikaisemmin, ei myöhemmin, vaan just niin, että Banalla on niin kuin tavallaan aika tulla siihen. Näetkö, että toi aika riittää, että HJK löytää noissa europeleissä sen riittävän suoritustason, että niihin tavoitteisiin, koviin tavoitteisiin, mitä HJK on asettanut, niin päästään? No, sitä on niin kuin äärimmäisen vaikea sanoa, että tässähän on niin kuin vielä kuukausia on aikaa, mutta tavallaan se semmoinen niin kuin valmennusprosessi ja se suunnittelu, että kyllähän se tietysti Bana Lehkosuo joukkueensa kanssa pääsee joihinkin, niin kun saa jo jotkut pelitavalliset asiat ajettua sisään joukkueeseen näissä muutamassa kuukaudessa, riittääkö se Euroopassa, niin se on niin kuin eri asia, että totta kai siinä tulee kaikki arpaonnet ja muut tämän kauden osalta mukaan, mutta jos puhutaan menestymisestä Euroopassa, niin se pitää olla se joukkueen peli niin kuin äärimmäisen hyvin organisoitu. Ja sitten vaan kysymys on siitä, että riittääkö tavallaan nyt nämä muutamat kuukaudet niin kuin siihen pelitavan, niin kuin sen, että se saadaan riittävästi ajattua sisään. Mielikuvissa Mika Lehkosuo on semmoinen ehkä pehmeiden arvoja ja ehkä pehmeän niin kuin miehen maineessa, niin varmaan hänet punnitaan myös siinä, että pystyykö hän ikään kuin nämä kokeneet pelaajat vielä repimään heistä maksimit irti ja tuolla lailla, niin näetkö, että Lehkosuo on riittävän kova ja niin kuin määrätietoinen, että hän pystyy sen prosessin viemään läpi? Mielenkiintoista tulee niin kuin olemaan se, että miten Lehkosuo nimenomaan näiden kokeneiden pelaajien edessä toimii ja tuntien häntä niin kuin ollenkaan, niin hän varmasti niin kuin tällaisen auran ja auktoriteetin pyrkii hakemaan ja ainoastaan niin kuin työnteolla. Ja tavallaan se onkin se ainoa reitti, mitä mä näen, että hänellä on mahdollisuus näiden kokeneidenkin pelaajien, niin kuin, sanotaan nyt, arvostus ansaita. Ja onhan siinä tietysti Tainiot ja muut, jotka on jo nähnyt hänen työkulttuuria maajoukkuessa ja näin, että et eihän hän näille kokeneille pelaajille mikään tällainen niin kuin mystinen mies ole, vaan hän on laadukas valmentaja.
kuinka dramaattisesti luulet, että se muutos tulee olemaan, että HJK:ssa ei enää saa olla pelkästään kivaa niin kuin treenata, vaan siitä pitää niin kuin löytää se taso, että jos halutaan menestyä Euroopassa, pitää harjoitella sen mukaisesti, että aikoo menestyä Euroopassa. Sitähän tässä oli lehdistötilaisuudessa niin kuin miellyttävää kuunnella, että Lehkosuo totesi siinä nimenomaan, että se, mistä hän nauttii, niin on työnteko. Ja kuvaavaa oli, että hän oli jo verkkarit päällä niin kuin ensimmäisessä lehdistötilaisuudessa suoraan harjoituskentältä, eikä laisinkaan niin kuin tavallaan pakoille sitä, vaan heti haluaa iskeä niin kuin siihen työn lihaa kiinni. Ja se on tietysti vaikea sanoa niin kuin Sixten Boströmin päivittäisestä tällaisesta niin kuin työkulttuurista, mikä siinä joukkueessa on ollut, mutta selvää on, että nyt ainakin valmennusjohto, valmentaja Mika Bana Lehkosua on valmentaja, joka niin kuin arvostaa sellaista aitoa työnteon kulttuuria siinä nimenomaan päivittäisessä tekemisessä, eikä jätä tavallaan mitään sattumanvaraa, vaan kaikki mihin pystytään vaikuttaa, niin siihen pyritään myöskin vaikuttaa. Viimeinen kysymys. Mikael Forsselli on kritisoitu paljon mediassa, että hän on liian kankea ja hän on tosi rikkonainen ura taustalla. Niin näetkö, että Lehkosuo on se valmentaja, joka pystyy vielä saamaan Forssellista sen vanhan kliinisen maalintekijän niin kuin ominaisuudet parhaiten esiin? No, tämä on mielenkiintoinen asia niin kuin esimerkiksi neutraalille katsojille ja myöskin faneille seurata, että miten tavallaan niin kuin viime kauden ja talven ja kevään aikana, kun Forsselli on kritisoitu ja hän ei ole oikein saanut niin kuin ulosmitattua tehoja ulos, niin miten se tavallaan nyt muuttuu? Antaako esimerkiksi tällainen niin kuin vahvempi rakenne siinä pelaamisessa tällaisille pelaajille kuin Forssell, jotka sitä kaipaa, niin tuleeko heistä tehokkaampi ylipäätänsä? Ja jos tulee, niin kyllä se mun mielestä havainnollistaa tällaista niin kuin valmentamisen arvoa tällaisille pelaajille. Kiitos Jussi. HJK:ssa on jälleen sähköt päällä ja katsotaan, mitä sateenkaaren päästä löytyy. Tervetuloa taas mukaan. Urheilulehti tulee seuraamaan HJK:ta tiheällä kammalla niin kuin aina.